No kyllä ei tässä nyt aika muhkana olla. Haluatko toista autoksi tuolla vähän? Noin laitetaan. Liipotetaan. Noin. Noin. Se hienoa. Haluatko näitä vihreitä? Sit sä voit laittaa punaisia. Älä paina niin kauan. Oi. Sä voit täältä. Voi auttaa sen. Laitavaanko siihenkään? Tai sit kaata puolella. Älä paina kauhean lujaa, kun tulee tosi paljon. Noin. Mitä sä mietit? Vähän levitetään. Sitten ootas täällä esimerkiksi tollasta voit laittaa. Tai tollasta on itse sama. Sanotaan kiitos. Tällaista, ne on kaikki samoja. Mitä sä haluat laittaa? Tossa on suklaata. Saat sä kertoa sitä purkistakin? Tänne mahtuu. Onko valmis? Kaksi tätä vai? Laitetaan. Haluatko koristella? Olisiko tuolta vai? Hyväksi ensin tuon lessa sen koristella. Voin laittaa itse noppareille. Sit sä voit ottaa sen mukaan. Kolme paikkaa. Ota se. Mä pistän sen mukaan. What did you make? Anna. Will you show us what you made? Näytä isille, minkä sä teit. Hienoa. Wow. Istus tänne syömään.